Miten sulla siellä oikein menee? Ootko pysynyt terveenä? No, mikäs mulla täällä ollessa, vaikka iltasin on vähän yksinäistä. Eilen just päättiin ton Pirkon kanssa näitä sotaleskiä, niloja ja suruja. Mut onneksi huomenna tulee menoa elämään. Mennään uusien poikien kanssa. Ensimmäistä kertaa metsään. Joo. Oi. Ystävät, pitkää ikää ja valiojugurttia. Oi! Hei, onks vähän tyhmää olla vieläkin huolissaan tahroista? Libressen uusi materiaali Efficant lukitsee nesteen siteeseen todella tehokkaasti. Katso! Näkyykö reunavuotoja? Uusi Libresse ja Efficant. Sano ei tahroille, ei huolille. Ja nyt hankitaan tietokone. Tämä IBM-torni. Ei kun Mikromikko. Tämä on oikea multimedia-tykki. Mutta tässä on 166 Pentium MMX. Ja tässä modemi, faksi, puhelin ja vastaaja. 32 megan keskusmuisti vakiona. Puhuu suomea. Mellevä mylly. Ja ajattele, vielä tyytyväisyystakuukin. Mennään. Joo, eka perillä saa valita. Valssin taitaa myös yksi näistä miehistä, ja hän on muuten itävaltalainen. Et ikinä arvaa, kuka se heistä on. Tervetuloa seuraamaan alle 16-vuotiaiden ja yli 16-vuotiaiden nuorten rullalautailun Suomen mestaruuskilpailua. Kilpailulajit Vertti ja Striitti käydään tänään täällä upouudella K3 liikuntakeskuksessa Suutarilassa. Joni! Tervetuloa! Nyt alkaa uusi show! Jos elät tätä päättää, et voi! Ei armoa! Ei katumusta! Uusi laulu tänään ilmoille soi! Yeah! Tää on armonlaukaus, sulle äidin rakastaja! Armonlaukaus, päivän pelastaja! Mulle on onnellinen, olet kuin kaikki muut! Luota tai jätä, jos et pysty parempaan! Mulle on onnellinen, olet kuin kaikki muut! Juho, mistä on kysymys, kun puhutaan Vertistä? No Vertti on se isossa rampissa oleva pystysuora osa, jossa sitten on normaalisti 20-30 senttiä sitä pystysuoraa. Selitä tarkemmin vähän, mitä tehdään, kun mennään rullalautailemaan Vertissä. No tehdään isoja aireja, eli näitä hyppyjä siinä päällä ja erilaisia kikkoja. Tietysti mitä isompia aireja, sen paremmin sitten aina niinku menee kisoissa sun muissa. Ja pitää tietysti tehdä sitten muutakin kuin niitä hyppyjä, että kaiken näköisiä näitä lip-trikkejä siinä putkella. Kun kilpaillaan, niin onko jotain tiettyjä hyppyjä tai voltteja, mitä pitää tehdä? Ei ole mitään tiettyjä, että kaikki tekee oman päänsä mukaan. Ei ole silleen mitään määrättyjä juttuja, niin kuin jossain taitoluistelussa esimerkiksi. Mistä ne pisteet tulee? Monipuolisuudesta, näyttävyydestä, vaikeusasteesta. Ihan tällaista niin kuin yleensä. Onko tämä laji muuttunut jotenkin vuosien varrella?
On aika paljon, on tullut vaativampia juttuja aika paljon ja joo, ennen vanhaa se oli vähän sellaista, että kunhan jotain pientä tehtiin, mutta kyllä se on muuttunut aika paljon. Onko vertissä erilainen lauta tai pyörät kuin normaalissa striittilaudassa? Tietysti kun vetää verttiin, niin mahdollisimman isot renkaat on aina paremmat ja lauta voi olla vähän leveämpi kuin striitillä. Se on vakaampi sitten ajaa sitä ramppia pitkin. Entä kengät? No kengissä ei kyllä voi vetää niinku ihan samoilla kengillä molempia. Ei niissä ole niin eroja. Kumpi on raskaampaa, vertti vai striitti? Kyllä mä veikkaan, että se on striitti. Vauhdista ja vaarallisuudesta on hyvä suojata itsensä kolhuilta ja vammoilta. Aki Lyytikäinen, mitä varusteita suojia sitten tarvitaan, kun puhutaan rullalautailusta? Rullalautailussa yleensä käytetään tällaisessa ramppiskeittauksessa polvisuojia, kyynärsuojia, kypärää. Jotkut käyttää rannesuojia. Rannesuojat on aika turhat, mutta kaikki muut on hyvä käyttää. Mistä se sitten johtuu, kun katselee näitä, jotka huimapäät tuolla hyppivät? Ei niillä noita suojia näytä olevan. Joo, se on vähän sellainen trendi juttu, että striitillä ei enää ole monia vuosia käytetty mitään suojaa. Rullaluistelijat kyllä käyttää, mutta skeittarit ei ole ikinä käyttänyt. Toisaalta se on ymmärrettävää, koska striitille ei tapahdu niin paljon sellaisia vaurioita, missä olisi ollut hyötyä. Kypärästä voisi joskus olla hyötyä, mutta polvisuojista, kyynärsuojista ei juuri ole. Mutta tämä ramppi tässä meidän takana, niin tässä olisi jo melkein hyvä suojautua. Et polvisuojat olisi ihan hyvät, että niillä auttaisi palovammoilta ja muilta kolhuilta. Onko se sitten miehisyydestä kiinni, ettei kehtaa laittaa suojaa? Kyse on kuitenkin itsensä suojaamisesta. Joo, no vanhemmilla se ei varmaan ole enää siitä kiinni, mutta sitten taas nuorilla pojilla se voi olla. Että ne haluaa vähän näyttää, että ne uskaltaa ja ei suojaa itteensä. Kuinka monta kertaa sun kohdalle on tapahtunut sellainen sattuma, että joku on satuttanut itsensä oikein kunnolla, kun ei ole suojia ollut ja on sitten nöyränä poikana tullut hakemaan suojat, että välttyisi seuraavalta onnettomuudelta? No mä just juttelin yhden ammattilaiskeittari Mooses Itkosen kanssa, kuka oli Suomessa käymässä, amerikkalainen skeittari. Niin hän kaatui tuolla Montpellieressä Ranskassa kilpailuissa tosi pahasti ja joutui koomaan pariksi päiväksi ja oli pari viikkoa aika muistamaton. Ja, se tapahtui niin, että hänellä ei ollut kypärää ja yhtäkkiä vaan striitillä niin kuin kompastui ja iski päänsä. Kypärän käyttö jossain tilanteessa voisi olla erittäin hyvä. Onko suojissa eroa? Suojissa on joitain eroa. On hyvä käyttää sellaisia ihan skeittaukseen tehtyjä suojia. Tavarataloista saattaa saada rullaluistisuojia, mitkä ei ole kovin, ne ei ole niin laadukkaita ja ne ei pysty suojaamaan sellaisilta vaurioilta. Mitä eroa niissä on noihin rullaluistin suojiin, kun ne näyttää ainakin ihan samanlaisia? Joo, ne on aika samannäköisiä, mutta niissä ei ole niin paljon sitä pehmustetta sisällä ja kypärät on aika niin kuin hepposia, ei välttämättä pysy päässä. Se on aika tärkeää, ettei se kaatumisvaiheessa niin kuin lipsaha pois päästä ja pää iske muuten. Kuinka paljon tämmöinen niin sanottu suojasetti maksaa, jos ajatellaan, että haluaa suojata polvet, kyynärpäät, ranteet ja pään? Kuinka paljon joutuu pulittamaan siitä rahaa? No sellaisen voisi ihan hyvin, jos aluksi ajattelee, niin ostaa urheilukaupasta ihan 500, mutta sitten sellaisia, mitä myy erikoisliikkeet tällaiseen ammattikäyttöön ja kunnon harrastelijakäyttöön, niin maksaisi ehkä noin 600-700 koko setti. Rullalautailua harrastetaan, mutta monelle se on myös elämäntapa. Mitä muuta rullalautailijan elämä sitten sisältää?
Harri, sä oot Suomen mestari 93-94. Miten sä aikoina innostuit skeittaamaan? No, ihan vaan kavereiden kanssa ja ensimmäisen boomin aikoihin silloin aloitti paljon muitakin skeittaamaan. Eli 12-13-vuotiaana aloitin. Mikä siinä on sellaista, mikä kiehtoo sua? Ehkä vauhti, sitten se tyyli ja vauhti ja tekniikka. Ikinä ei voi olla missään, tai ikinä ei voi mitään saada tarpeeksi hyvin. Harrastat sä mitään muuta? Joo, mulla on toi tietotekniikka, eli tietokoneiden parissa aika paljon vietä aikaa. Onko sulla ihan sellainen skeittailu elämän tyylinä vai oot sä ottanut sen vaan niinku harrastuksena siihen mukaan ja kilpailet silloin tällöin? Joo, se on tavallaan harrastus osana elämäntyyliä. Ei se kokonaan mun aikaa vie skeittailu. Se on osa mun elämää kuitenkin. Oot sä kaatunut ikinä niin, että sä oot ollut monta päivää kipeä? No tietysti, mutta ikinä ei ole luita mennyt poikki, että jotain venähyksiä on tullut. Nilkkoja yleensä menee, nilkan venähtäminen on se yleisin. Mutta on aika hurjan näköistä, kun katsoo noiden poikien touhua, kun ne kaatuilee, niin mistä te keräätte tuon mielettömän kipukynnyksen? Se tulee tottumuksesta. Mä oon 10 vuotta skeitannut, siihen tottuu. Ei tommonen niinku massa-ihminen, normaali ihminen, jos ottaisi tommosia osumia, niin se olisi luultavasti makaisi vaan selällään tuolla ja valittelisi. Aika pahoja tulee joskus, mutta sitten seuraavana päivänä se yleensä kokee sitten nahoissa, että mitä on tehnyt. Miten sä aikoina innostuit skeittaamaan? En mä tiedä. Ehkä mun eno skeittasi joskus 90-luvun alussa, niin siitä mä lainasin lautaa ja kokeilin ja innostuin siitä sitten. Minkälaista musiikkia sä kuuntelet? En mä kuuntele musiikkia. En mä kerkeä. Onko sulla ystävätkin skeittipiireistä vai onko sulla laaja ystäväpiiri? Joo, kyllä suurin piirtein kaikki, mutta on sitten jotain koulukavereitakin ihan, jotka ei skeittaa. Mikä skeittaamisessa sua kiinnostaa? En mä tiedä, mä oon tottunut tekemään sitä. Ei mua kiinnosta tehdä mitään muuta. Oot sä joutunut joskus vaaratilanteisiin? Joo, monesti. Mikä on pahin onnettomuus, mitä sulla on käynyt? En mä tiedä, niitä sattuu koko ajan. Käden murtumisia ja polvet hajoaa. Tänä vuonna vertiramppi on siirretty miniramppiin. 3. sija Juho Liasmäki. Frontside Smith. Frontside tail slide. Axel stall. Backside 5-0. Tail stall. Frontside indie iso. Frontside alley-oop indie grab. Indie fake. Noin. Toinen sija Harri Puupponen. Frontside tail slide. Frontside salad grind. Frontside Smith grind. Blunt to fake. Frontside air backside grabbil. Mute fake. Backside air tail grab it. Pivot to fake. Backside Smith grind. Backside tail slide. Ching ching. Backside ollie to tail. Switch frontside disaster. Switch frontside ollie. Nose blunt. Kiitoksia. Ensimmäinen sija Jussi Korhonen. Backside airi. Rear slide to fake. Frontside stalefish. Korkeat. Backside lip slide. 50-50 fake. Rail slide. Blunt to fake. Backside airi grabbil. Varial backside grabbi fake. Feeble to fake. Oi.
backside grabby fake. Noin. 360 fingerflip yritys uudestaan. Fingerflip, ei. Kiitoksia. Polvet hajoo ja... Hei, mikä sai sut tulemaan tänään tänne rullalautailun SM-skaboihin? Mä itse oon vähän skeitannut ja sitten niin tultiin kattoo, että miten jätkät pärjää. Entä sut? Joo, ihan sama ja kattoo, että onko tullut ketään uusia. No mä itse skeittaan, niin kiva aina tulla katsomaan. Se on mulle joka vuotista. Mä tuun tänne aina joka vuosi. Skeittaat sä itse? Siis niinku ihan kilpailussa? En mä nyt kilpailussa. Oon mä muutaman kerran ollut, mutta en mä nyt oo. Hikinen sä ainakin oot kuin mikä. Hei, mikä rullalautailus viehättää? En mä tiedä. Se on vaan niin siisti. Siisteintä. Vai Esano, koko homma. En mä tiedä, se on hauskaa. Siinä on sitä jotain. Mikä rullalautailus viehättää? No, kokonaisuus. Semmoinen, mitä se näyttää ja mitä se itse tuntuu. Harrastatko mitään muuta? En mä ottaa kaikkea musiikkia ja tollasta. Sä et talvisin lumilautaile. En mä ite lumilautaile. Oon mä joskus, mutta en mä nykyään. Harrastatteko te mitään muuta kuin rullalautailua? Lumilautailua. Harrastat sä ite jotain muuta kuin rullalautailua? Lasailua vaan. Okei. Kun vaihdan Pikku-Pekalle vaipat, pelkään aina... Kuka toi on? Rouva melkein kuiva. Eikö sä tiedä? Täysin uusi Libero Maxi on imukykyisempi kuin koskaan. Muista se, hyvä rouva. Täysin uusi Libero Maxi istuu hyvin. Siksi se ei vuoda. Iskunvaimennin vaikuttaa oleellisesti ajomukavuuteen, ohjattavuuteen ja jarrutusmatkaan. Kyb Kajaba. Hyvä iskunvaimennin. Nyt R-kioskeilla jenkkikilpailu. Voita päivä, jolloin teet mitä haluat. Oi. Oi. Oi, oi, oi. Ystävät, pitkää ikää ja valiojugurttia. Oi. Vietä aikasi tien päällä. Älä auton alla. Expressbus. Dove Caramel. Pehmeää, silkin sileää toffeeta. Päällä täyteläisintä hienointa suklaata. Dove Caramel. Pehmein ja täyteläisin suklaaelämys. Dove. Silkin hieno suklaa. Hessu, sä olet rullalautailua puhuteltaessa streetin asiantuntija. Mitä se tarkoittaa, kun puhutaan streetistä? No ensinnäkin streetti eroaa vertistä silleen, että kun sä rakennat vertin, se on aika rajallinen, minkälainen se pystyy olemaan. Streetissä ei ole mitään
Tämä street-alue ei ole mitenkään määritelty, että minkälaista pitää olla. Esimerkiksi tässä on yksi esimerkki, näitä on satoja erilaisia. Ja rampis lähellä tehdään tämmöisiä isoja ilmalentoja. Streetissä on enemmän vähän semmoista teknisempää mun mielestä semmoista homma. Elikkä Onko jotain tiettyjä temppuja, mitä pitää osata, kun puhutaan streetistä? olli on semmoinen perustemppu, että painaa se, että sä pääset hyppiin jonkun esteiden yli ja sit samasta tempusta lähtee sitten nämä eri variaatiot, jossa pyörittelet lautaa, flippejä on niiden nimet sitten. Kuinka kauan aikaa streetti on harrastettu? Tää streetti on saanut alkunsa varmaan joskus 60-70-luvulla Jenkeissä. Surffarit on halunnut päästä niinku, jos ei päässyt surffaamaan, niin halunnut päästä niinku maalla kokeilemaan jotenkin, pannut surffilautoihin trukit ja renkaat kiinni ja lasketellut mäkiä. Osaatko sanoa, miten se on konkreettisesti muuttunut näiden vuosien aikana? Joo, se on laudat on ollut semmosia enemmän halkoja, niinku ihan kuin puusta veistetty suoraan, niinku älyttömän kokoisia renkaat, semmosia isoja palloja, pehmeitä. Nyt ne on semmosia pieniä renkaita, pienemmät laudat. Et enemmän silleen, että sä pystyt niinku vähän enemmän kontrolloimaan sitä sun lautaas. Sitten kun puhutaan kilpailumerkeissä streetistä, niin mitä temppuja pitää kilpailuissa tehdä, että saa hyviä pisteitä? No siitä on mainio laji, että sun ei tarvii kilpailussa tehdä niinku... Jos sä et niinku pysty tekemään mitään tiettyä suoritusta, että kaikki tekisi jotain samaa. Elikkä se on ihan vapaamuotoista ja pisteet sä saat sen mukaan, että mitä sä niinku saat tuomareet sille hyvälle fiilikselle. Et se on lähinnä sille niinku fiilispohjasta, että sä et pysty mitään sanoa, että tosta tempusta saa 10 pistettä. Et se on ihan mä oon sitä mieltä, että kun vedät oikein täysin ja lujaa, niin kyllä kaikki dikkaa. Kerro mulle, kuka voittaa tämän päivän streetin? En kyllä osaa sanoa, siellä on niin paljon hyviä skeittareita, että se ken lähtee, niin se voittaa. Taitavasti laskivat alle 16-vuotiaat rullalautailijat. Hyvin laskivat myös yli 16-vuotiaat, joilla oli erittäin tiukka kamppailu voitosta. Mikko Kivikoski, Switch Crooked Grind. Jaettu toinen sija. Nyt siis mennään yli 16-vuotiaiden avointa sarjaa. 97 Street. Frontside Nose Grind. Backside ollia. Tail manuaali. Lyhyeksi jäi, ai. Frontside lip slide. Raiteillaan. Frontside pivot grind. Nolli ja nose slide. Ai. Kivi jatkaa, nyt on tulossa jotain isoa. Nolli ja hard flippiä boksista. Lisää, toinen yritys. Sieltä on tulos. Ai. Kiitoksia Kivi. Aki Kärri jaettu toinen sija. Olli ja boksi yli. Axel stall. Frontside nose plant slide.
Pivot. Backside D-slide, ditsi kurbi. Lipsu. Frontside nose grind. Axel stall. Jotain reili-juttuu tulos. Frontside rail slide. Hyvä Aki. Suosion osoitukset on hurjat. Aki tulee. Flippi boksi yli. Toinen yritys. Yleensä kannustaa. Ai. Kolmatta yritystä vaan. Se on siinä. Sitten enää flippi suurena. Moi Aki, onneksi olkoon. Kiitoksia, en mä voittanut kuitenkaan. No mut miltä tuntuu? Meni hienosti kuitenkin toi viimeinen hyppykin. No joo, sille ihan kohtalaisesti. Olisi paremminkin voinut mennä, mutta kuitenkin oli niin hyvät kisat ja hyvä ilmapiiri, että oli ilo olla täällä. Sulla oli ainakin hillittömästi kannattajia. Mä en niinku ymmärtänyt yhtään mitä tapahtuu, kun kaikki juoksit tonne niinku onnittelemaan. No, ei sitä voikaan ymmärtää. Niin. Kuinka paljon sä harjoittelet päivässä? Kesällä, tai jos ei ole mitään koulujuttuja, niin joka päivä varmaan 5 tuntia. No mutta se palkitaan sitten tämmöisillä uploadeilla. Niin, tai ei ne uploadit siis... Kisoihin tullaan sen takia, että nämä kavereita ja pidetään hauskaa. Siis kaikilla on hauskaa täällä. Tuolla asenteella pärjää pitkälle. Kiitos. Marto Saari, Streetin voittaja. Axel stall. Vauhtia riittää. Backside lip slide. Backside D-slide, ditsi kurbi. Backside 5-0. Nyt lähtee bankilta vauhtiin. Oho, frontside flippi. Siinä mies vei lautaa eikä lauta miestä. Reili juttuu tulos. Frontside flip, ai. Vähän tahmaa. Siinä olisi voinut olla kynttilä paikalla. Tailstallista vauhtia. Frontside tailslide feikkiä, korkeet kurbi. Backside flip tailslide, oi. Lisää vaan. Goopast vauhtia. Toinen yritys. Ei niinkään onnistunut. Kolmas vielä. No niin, se on siinä. Täällä Ranin lohkes. 97 voitto. Streetti, Arta Saari. Siellä lähti lautaakin. No Joni, oliks kiva? Ole. Oot sä ensi vuonna mukana? Totta kai. Näin ollaan kilpailtu sitten rullalautailun Suomen mestaruudesta täällä K3 Suutarilassa. Mustelmilta ja lastoilta ei tänäänkään olla varmasti vältytty. Tapaamme taas urheilun melkeissä MTV3. Moi moi! Pidä kiinni!